Siinä lukee, että recording tai jotain tällaista. Näkyykö siinä nyt? Joo, mutta piti tallentaa. Alright, okei, aloitetaan sitten. Bismillah, bismillah. Eli tosiaan, hyvät kuuntelijat, meillä on tänään Ramadan Radiossa vieraana, iso kunnia meidän vieraana lääkäri. Ja inshallah nyt pystytään kysyä kaikki ne kysymykset, mitä meidän pitäisi tietää lääkäreiltä. Varsinkin kun on tällainen erikoistila, tämä koronatila. Musta tuntuu, että mun koko tämä radio-ohjelma on ollut vaan sitä, että hei, miten Ramadan ja miten korona? Nämä on niin kuin kaksi eri kysymystä. Yeah. Mutta, eli tosiaan vieras on Yusuf Guled, meidän yhteisössä yksi aktiivi muslimi. Tekee tosi paljon islamilaista aktivismia, myös on lääkäri ja osaa muun muassa kuppaa. Tosiaan eilen just julkaisin meidän podcastin, mihin on mennyt aika paljon aikaa. Mä pyydän anteeksi, Sari, tullut kaikenlaista tähän väliin, mutta alhamdulillah saatiin se kuitenkin pakettiin. Yusuf, mitä kuuluu? Alhamdulillah, mashallah, hyvin menee, mashallah, kiitos, kiitos kutsusta. Ei mitään, totta kai, meidän pitää kutsua sut, että jos me ei kututa sua, niin ketä me kutsuttaisiin. Ja ensimmäiseksi mä haluaisin kysyä, niin kuin, että miten on mennyt paasto? Että Yusuf on kuitenkin, sä harrastat paastoa, erilaisia paastomuotoja Ramadaninkin ulkopuolella. Yeah. Miten tämä Ramadan paasto on mennyt sulla? Alhamdulillah, Ramadan paasto on mennyt tosi hyvin ja nopeasti. Nyt on 16 päivä, niin yli puolet jo mennyt ja ihan normaali, että alhamdulillah, mä itse tykkään paastota ja olen tottunut siihen, niin ihan mielellään niin on tykännyt tosi paljon. Oletko sä aloittanut ennen Ramadan paastoa, niin kuin oli, onko sulla ollut IF paasto päällä? Joo, mulla oli just se IF oli päällä ja sitten niin kyllä mä niin kuin jotenkin valmistauduin, että niin kuin just 2 viikkoa ennen, niin mä jotenkin totuttelin ja tein ihan normaali paastokin sille maanantai, torstai, sillä tavalla pikkuhiljaa niin kuin se valmistui. Se mun mielestä sujui tänä vuonna hyvin, että pystyi niin kuin hyvin niin kuin valmistautumaan Ramadanin tuloon. Mm. Miten joku voi valmistautua Ramadanin tuloon muuten kuin paastoamalla? Onko se jotain muita vinkkejä? Joo, siis fyysisen valmistautumisen niin kuin lisäksi, niin tietenkin niin kuin, just silleen, että niin kuin henkisesti valmistautuu, että tiedostaa, että niin kuin, tämä on semmoinen, niin kuin Allah subhanahu täällä tykkää, Allah haluaa meiltä, että me paastotaan, se on meille hyväksi, niin kuin valmistautuu sille henkisesti, että tietää, niin kuin, mitä enemmän on valmistautunut siihen henkisesti ja tietää, niin sitä helpommin niin kuin henkilö pystyy vastaanottamaan sitä ja näkemään, että hei, tämä on kunniakas vieras meille, joka on niin kuin 30 päivän ajan, kuukauden ajan se on meille niin kuin vieraana, niin hän ottaa sen sitten tosissaan. Niin kuin. Niin mun mielestä se on tosi tärkeää, mitä meiltä välillä ehkä unohtuu, että me nähdään vaan niin kuin Ramadan, vaan se paastoaminen, että hei, meidän pitää niin kuin pidättäytyä niin kuin ruuasta ja juomasta, niin se on semmoinen, mitä ulkoisesti nähdään pelkästään, mutta se on paljon, paljon enemmän niin sanotusti beyond the hunger, kun nälän tuolla puolella, se on niin kuin paljon enemmän. No mitä nämä asiat on, mitkä on niin kuin enemmän muuta kuin nämä pidättäytyminen ruuasta ja maallisista haluista niin sanotusti. Pystytkö sä vaikka antaa jotain esimerkkejä tai mitä se on sulle? No mulle se on sillä tavalla esimerkiksi, niin kuin, että mikä on se, niin kuin, se Ramadan, niin kuin, kuten mitä Allah mainitsikin, että, niin, se Koranissa, että, niin kuin, se, että niin kuin, kun hän mainitsi se Koranissa Ramadan tai paastoaminen, niin itse sanoi, että niin kuin, se ensisijainen on se ibadah, se on niin kuin, palvonta, yksi palvontateoista, yksi niin kuin, parhaimmista palvontateoista, mikä kuuluu niin kuin, meidän niin kuin, peruspilareihin. Ja Allah subhanahu ta'ala mainitsi, allakum tattaqun, jotta te olisitte hurskaita. Eli, niin kuin, se yhdistää niin kuin se niin kuin paastoaminen hyvällä niellä, niin se yhdistää siihen niin kuin takuaan, että se saat semmoisen, se on vähän niin kuin sillä niin kuin saat niin kuin semmoisessa niin kuin leirintä, 30 päivää leirintä, missä saat niin kuin intensive sille niin kuin nopeasti kaikki mitä tarvit niin kuin elämässäsi, niin se on semmoinen niin kuin koulu, intensiivinen koulu, mitä sä pääset, niin se on myös semmoinen yksi semmoinen, mitä niin kuin meidän pitäisi ajaa takaa, että me saataisiin se hurskaus. Ja sitten myöskin se antaa meille semmoista niin kuin enemmän niin kuin henkisesti vahvuutta. Että sä huomaat, että niin kuin mitä enemmän sä teet jotakin, niin sä pystyt niin kuin hillitsemään itseäsi. Sä pystyt olemaan paljon vahvempi niin kuin henkisesti. Mitä me tarvitaan niin kuin tässä niin kuin
tässä niin kuin elämässä, varsinkin nyt niin, kuin, niin paljon tietysti, niin kuin eri juttuja, kaikki me halutaan sen nopea juttu, että hei, me pitää saada nopeasti tämä tehty, mutta tämä antaa sulle sen, että hei, se antaa sulle sen kestävyyden ja kärsivällisyyden. Mm. Sä sanoit niin ja takua, ja mä ajattelen vaan, että jos joku henkilö, joka ei ole muslimi tai ei tiedä näitä sanoja, niin miten sä avaisit nämä käsitteet niin ja niin on helppo vielä, takua on vähän vaikeampi. Niin, ja tarkoittaa siis se on niin kuin aikomus, että mikä sun aikomus, että henkilö voi mennä suihkuun, joku menee sen takia, että niin kuin hän haluaa tehdä niin kuin rukous, koko tota, niin kuin mikä Genève, että niin kuin hän haluaa niin kuin se puhdistautua, käydä puhdistautua. Joo, ja joku tekee sen takia, hän meni salille ja nyt on tosi hikinen, niin hän haluaa puhdistautua sitä, niin mikä on sun niin ja mikä sun aikomus, se on se niin kuin pähkinänkuoressa. Ja takua tarkoittaa, niin kuin hurskas tarkoittaa sitä, että niin kuin henkilö on hurskas sillä tavalla, että niin kuin kaikki niin kuin välttää niitä syntejä ja tekee ne, mitä niin kuin häntä on käsketty. Että niin kuin Allahi pelkä, Jumala pelkävä henkilö, että niin kuin yrittää parhaansa niin kuin tässä maailmassa. Niin se on tuo on tosi vaikea selittää takua. Mun nimi on Muttaki, eli se henkilö, jolla on takua, niin sen takia mä oon niin kuin perehtynyt tähän paremmin. Niin mä sanoisin, että olla tietoinen Jumalasta omissa teoissa. Et enemmän kuin pelko. Pelko on tietynlainen tietoisuus, mutta siinä ei tule sitä toista puolta, mikä on niinku rakkaus, että sä rakastat Jumalaa sä niinku, ja sen takia sä haluat tehdä asioita. Sä tiedustat ja oot tietoinen Jumalasta ja haluat tietoisesti niinku, noudattaa hänen sääntöjä. En mä tiedä. Tuo on tosi hyvä, niin kuin, että ensinnäkin mistä voi tulla, että henkilö niin kuin pelättää, tai mistä sä tiedät, että, niin kuin, jos sen puhutaan niin kuin tälleen normaalisti, että niin kuin, leijonaa, niin kuin, joku pelkää leijonaa, niin mistä se tulee? Hänellä on joku tieto siinä takana, että, niin kuin, koska hän tietää, hän on nähnyt, hän on kuullut, hänellä on, niin kuin, hän näkee, miten niin kuin, joku ilkeä tai semmoinen niin kuin, hyökkää sille, niin sulla tulee jostain se tieto. Että se on, myös on tosi hyvä, että niinku se on tiedostaa, että niinku myöskin niinku just siltä, että niinku meidän, niinku, että niinku meidän pitää rakastaa Allah ja Allah subhanahu taala rakastaa meitä. Että se on niinku meidän, se on semmoinen se ensisijainen, että niinku se on niinku rakas, että Allah subhanahu taala kun loi meitä, niin se, hän loi meitä niinku sen takia, että niinku hän rakastaa. Hänen Allahin yksi nimistä on niinku Al-Wudud, häntä, jota rakastaa, hän jota, joka rakastaa. Niin meidän pitää tiedostaa se. Ja kun me puhutaan niinku sitten pelosta, niin se on myöskin se toinen osa, että niinku, jos me tehdään, niinku, että, niinku, mitä hän kieltää meitä ja ei tehdä niinku, toubaa, niin sillä tavalla, että niinku, se voi olla aina siinä. Mutta hän voi antaa myöskin anteeksi. Niin, ja sitten sit myös, että pelko on tietynlainen kunnioitusmuoto myös. Et siinä on monta. Et monesti ihmiset saa tosi väärän käsityksen siitä, ja meidän niin kuin uskonnosta islamista annetaan sellainen kuva, että Jumala on tosi vihainen ja haluaa vaan rankaista. Nyt te ette syö 30 päivää. Tällaista kuvaa annetaan. Mutta se on enemmänkin silleen, että miten paasto ja takua on yhteydessä. Olisiko se siitä, että kun mä oon ajattelemassa, että hei, nyt mulla on jano ja mä haluan juoda, mutta sitten mä muistan, että ai niin, mä oon tietoinen, että Jumala on, nyt on Ramadanin aika ja Jumala on pyytänyt uskovaisilta, että pidättäytyy ruoasta ja juomasta Ramadanin ajaksi, niin sitten niin kuin se treenaat sun sitä tietoisuus masolia, niin sanotaan, se treenaat sun tietoisuus lihassa. Ja sitten kun Ramadan on ohi, niin sitten sulla on jo treenattu, niin sitten on helpompaa tehdä oikeita päätöksiä, kun mä olin just 30 päivää silleen, että vaikka mä en saanut edes tehdä niitä halal-asioita, sallittuja asioita, kuten ruoka ja juoma. Mä en saanut sitäkään syödä, niin nyt pitäisi niin kuin olla vähän helpompaa tehdä muita asioita oikein. Kyllä. Mun mielestä tuossa tuli jo pari asiaa. Ensinnäkin toi just sillä tavalla, kun menee semmoisen niin kuin intensiivisen kurssiin. Sitten niin kuin, mitä yleisestikin kato, vaikeuksien kanssa, niin mitä se sanotaan, niin kuin, what doesn't kill you, make you stronger. Että kun sä oot mennyt vaikeuksien kautta, sit kun sä tuut siitä pois, niin sit se on niinku, sä oot todella, hei, tää on ihan helppo, että mitä tää on niinku sille. Ja tää on yksi semmonen niinku, mitä pitäisi pitää mielessä, että niinku, se antaa sulle evästä, että siihen, että niinku, mitä odottaa sua se 11 kuukautta, niinku tulevat 11 kuukautta. Se on
Mulla on tässä yksi hyvä esimerkki, että niinku, mä olin ennen niinku semmoisen niinku geriatriosastolla, eli vanhusten osastolla. Yeah. Sitten mä menin kuukaudeksi, mä menin tota päivystykseen niinku sisätautiosastolle. Ja mä muistan vielä siitä, että niinku, mä näin painaisi oikeasti, että se oli niin, niin vaikea ja se oli tosi alku. Ollaan vanhusten kanssa vai? Ei, kun olla tota, siellä päivystyksessä. Aha, päivystyksessä, okei. Okay, yeah. Tulee niinku ambulanssilla, niinku baareissa tulee niinku, ja sitten tota, just semmoisia niinku, jotain sydänvaikeuksia ja tommosia, niin ja se ensimmäinen, mä olin kuukauden siellä, mä muistan se oli, niin mä näin siitä painajaisin, että hei, teekö mä oikein, kun mä välillä herän. Niin kuin. Sitten kun se loppui mulla se, ja sitten mä menin takaisin niin kuin varusto-osastolle, mä sanoin, että tämä on helppo, että mikä tämä on. Et, niin, ja tämä on just se niin kuin, samalla tavalla, että niin kuin, tää on, niin kuin se paastus on vähän vaikea, 11 tuntia, 19 tuntia pitää rukoilla, pitää tehdä tämä, pitää muistaa nämä, mutta sitten sen jälkeen niin se on, että me jatketaan sitä, että niinku, ei, ehkä, ei yhtä intensiivisesti, mutta sille, että me muistetaan ja se antaa meille ne evästä, että niinku, me ollaan nyt vahvempia. Mm. Hei, mä haluan puhua tuosta osastosta. Nyt tuli mielenkiintoinen aihe, nyt kun sä puhuit, että sä oot nähnyt jopa painajaisia siitä. Millaista, siis sä oot päivystyksessä, niin kun öisin tulee ihmisiä esimerkiksi just, kerro vähän sen siitä, että millaista se on, koska me aina ajatellaan, että vitsi, lääkärit saa hyvää palkkaa ja ne ei tee mitään, tiedätkö? Ne vaan kirjoittaa burana. Mäkin osaan kirjoittaa allekirjoituksen burana lappuun. Niin kerrotko vähän tuosta päivystyshommasta? No päivystyshän on silleen, siinä on niinku yleensä täällä niinku Helsingin alueella on silleen, ja vähän muuallakin, että niinku se on niin sanotusti yhteispäivystys, että sinne tulee niinku sekä niinku tota niinku tämmösi niinku perustommosta niinku mitä niinku tehdään terveysasemalla, että kun terveysasemat kiinni, niin sitten pitää mennä päivystykseen, just on niinku jos on korvakipua, silmäkipua, polvikipua, jotain tuommoista pientä, mitä terveysasema pystyy hoitamaan. Sitten on niinku myös niinku sisätautisia, eli niinku jos tulee tämmösi niinku sydäninfarkteja, jos tulee tota vatsakipuja, semmoisia todella isoja vatsakipuja. Ja sitten just tämmöisiä kirurgisia, että jos on niin kuin joku trauma auto-onnettomuudessa silleen, niin kaikki tulee yleensä sinne päivystykseen, riippuen vähän minkälainen se sairaala on. Mutta sitten siinä niin kuin vähän niin kuin sit katsotaan, hei, onko tämä kirurginen potilas, onko tämä niin kuin sisätautinen potilas, vai riittääkö tämmöinen niin kuin niin sanotusti niin kuin yleislääkäri. Ja välillä tulee semmoisia, että sinne yleislääkäri niin tulee niin kuin silleen, että joku nilkkakipu, mutta sitten se onkin murtuma, sitten mitä sille pitää tehdä. Niin se on aika semmoinen monipuolinen tosi paljon ja riippuen välillä tulee todella paljon ruuhkaa, välillä on vähän niin kuin semmoisen niin kuin helpommin, niin on siellä niin kuin paljon tekemistä ja varsinkin se on niin kuin henkisesti todella, niin kuin, vaikka ei tulisikaan potilaat, niin yhtäkkiä ei voi tiedä mitä odottaa. Exactly, että voi tulla yhtäkkiä niin kuin 7, tulee yhtäkkiä niin kuin 10 minuutin välissä, niin se lista on täynnä, että tulee 7-8 potilasta niin kuin yhtä aikaa. Ja sitten jatkuvasti erilaisia keissejä. Että sä et niin kuin valmistautu henkisesti, että jos sä tietäisit aamulla, että okei, mulla on tällaisia potilaita, että tällä on nilkka kipeä, niin sit sä pystyt vähän niin kuin kelailemaan, että okei, mitä nilkkaan liittyy asioita, ja ehkä pitäisi miettiä silleen, että okei, varmaan tosta johtuu. Mutta sitten kun jatkuvasti tulee jotain niin kuin ihan erilaisia keissejä, sit pitäisi osaa kategorioida niitä ja viedä ehkä niin kuin oikein paikkoihin, niin se on varmaan tosi hektistä. Menikö työpäivät tosi nopeasti? Joo, se on totta. Siis työpäivät menee, välillä menee nopeasti ja välillä se on semmoista tosi, niin kuin, että niin kuin, ei välillä ole potilaita, niin sitten se on semmoista, niin kuin, että hei, mitäs nyt tekisi. Mutta sitten pitää ottaa vaan se hyöty, että esimerkiksi yrittää lukea jotain, vaikka se on aika hektis kuin sairaalassa, niin se on vähän vaikea lukea, että se ei ole semmoinen niin kuin lukupaikka tai silleen. Niin, mutta just tuolla tavalla, että, just, että niin kuin, ei tiedä mitä tulee. Se on semmoinen, niin kuin, sun pitää vähän, sä oot vähän koko ajan niin kuin epätietoisessa, niin kuin, mitä sä teet siinä. Niin se epätietoisuus tuottaa semmoista tietynlaista stressitilaa. Sä tiedät, että vaara tai semmoinen vaativa asia tulee, mutta sä et tiedä, miten se tulee ja milloin se tulee. Just, niin sitten se luo sellaisen tietynlaisen tilan. No, sä oot niin kuin jopa joutunut tai niin kuin nähnyt painajaisia näistä. Miten sä pystyt, niin kuin, mikä on sun coping mechanism niin sanotusti, että miten sä oot taistellut näitä vastaan? Miten sä rauhoitat itsesi tällaisen niin kuin kaaoksen jälkeen tai rauhoitatko ollenkaan, tai mikä sun toimintatapa on? Mä mietin, että jos on muita ihmisiä, jotka tekee vastaavanlaisia töitä, ei välttämättä ehkä lääkäreitä, mutta semmoinen, jos on niin kuin, jatkuvasti tulee erilaisia keissejä ja sit, joo. Niin, stressaa tosi paljon. Joo.
Kyllä. Niin, siis mulla oli just se ensimmäinen kuukausi silloin, kun mä olin, niin se oli silleen, että niin kuin, mä mietin, että niin kuin, välillä kun mä menen kotiin nukuin, että hei, teiks mä oikein toi potilas, niin teiks mä oikein niin kuin, päätöksen ja silleen. Ja, niin, ja mun mielestä se on niin kuin, semmoinen hyvä asia silleen, että tulee painaa siinä. Niin kuin tiettyyn niin kuin rajasti tietenkin, että jos on liian paljon, niin sit se ei ole hyvä tietenkin, mutta sille hyvä stressi niin sanotusti niin kuin kasvattaa, että se tulee silleen, välillähän meillä on silleen, niin kuin, tulee välillä niin kuin kasvu tulee nopeasti, sitten se vähän rauhoittuu, sitten tulee uudestaan, niin kuin sä opit uusia, sitten sulla tulee, sun pitää niin kuin pistää itsesi niin kuin taas niin kuin, likoon. Likoon, just niin kuin sä oot kokonaan siinä pelissä, ja niin se on tosi niin kuin silleen, niin mitä mä niin kuin kopimekanismi, mitä mä tekisin, niin mitä mulla tulee näin nopeasti mieleen. Ja mä itse niinku huomaan, että se on tosi niinku semmoinen tosi tärkeä, että niinku pitää olla semmoinen jonkun kanssa, jonka kanssa pystyt puhumaan. Et sun pitää saada se, mitä sulla on sisällä, mitä sä, ehkä sä vaan näet, että sillä tavalla, että se on sulle vaikea, tää on niinku ylitse pääsemätön. Mutta jos joku toinen kertoo sulle, että hei, ota rauhallisesti, tee nämä, tää on, me ollaan kaikki menty tätä tietä pitkin, tää on niinku, tää vaan osoittaa, että niinku sä oot tosi ahkera, sä yrität sun parhaassa, sä haluat niinku huolehtia potilasta, sä haluat oppia lisää, niin että niinku oo itsellesi niinku sille niinku itsellesi armollinen. Armollinen itsellesi niinku. Mun mielestä se on tosi tärkeä, vähän niinku niin sanotusti niinku terapia, joku terapia niinku, sulla on terapia, niin se on tosi hyvä, että meillä pitää olla jonkun kanssa, jonka me pystytään puhumaan, me niinku silleen, se on mielestäni semmoinen tärkein. Joo, mä veikkaan, että tossa just ehkä korostuu se asia, että sosiaalisuus, että jos sä jätät sun ajatukset, jos sä itse kamppailet sun omien ajatusten kanssa, niin joskus me voidaan tehdä niistä ajatuksista ylitse pääsemättömiä, me voidaan tehdä niistä vaikeita, koska meidän oma mielikuvitus on niin kuin pahin vihollinen. Sä et voi kuvitella pahempaa asiaa kuin mitä sun mieli pystyy, tai sun mieli pystyy kuvitella kaikista pahimman asian tai isomman painajaisen, ja sitten jos kamppailee niiden kanssa itse, mutta toi pätee myös muihinkin asioihin, että sosiaalisuus ja ylipäätänsä niin kuin ihmisten kanssa niin kuin oikeanlaisten ihmisten kanssa käydä asioita läpi, niin siinä just, joo. Se on terapia. Se on terapia, ja sitten se voi olla ihan kuka tahansa, niin kuin, kehen sä luotat, sille, joku kaveri, läheinen kaveri, äiti, isä, vaimo, niin, miten, kenen kanssa pystyt silleen, niin mun mielestä se on tosi, tosi tärkeää, että niin kuin, pystyy jonkun saamaan. Että peilaa ajatuksia. Exactly. Miten tämä nyt, tämä on vähän tämmöinen, niin kuin korona on vienyt kaikki huomiot tälle vuodelle, tiedätkö, koko ajan puhutaan koronasta, me ollaan puhuttu sunkaan edellisessä muomassa podcastissa koronasta, mutta mitä sä ajattelit, että miten tämä Ramadan tulee muuttuu koronan kanssa ja expectation versus reality, että onko se, millaisia ajatuksia sulla on ollut ennen kuin Ramadan tuli ja korona oli, että meillä on tiettyjä rajoituksia ja miten se sitten todellisuudessa näyttäytyy? Millaiset fiilikset, ylipäätänsä niin kuin ajatukset tästä asiasta? No koronahan on kyllä, tämä on ollut tosi, tosi erilainen tämä kevät. Ja katsotaan, miten tämä tulevaisuus tulee olemaan. Mutta siis kyllähän tämä muuttui, nyt ei ollut niinku ollenkaan niinku tarawihia. Nyt on mitä 8 viikkoa vai 9 viikkoa, ei ollut perjantai-rukousta ollenkaan. Ei ole mitään semmoista, kaikki nämä niinku tapaamiset ja tuommoiset on ollut niinku kiellettyä tai sille rajalliset. Niin mutta mun mielestä kyllä me mennään niinku tästä ohi, että on niinku, elämässä on ollut niinku pahempia tämmöisiä niinku pandemioita, ja on siitä siltikin niinku ihmiskunta niinku mennyt siitä ohi. Tämä on vaan siinä semmoinen erikoinen, että se niinku, tämä pandemia on niinku koko niinku maanlaajuisesti. Et se on siinä vähän sille, että se, miten se levinneisyys on tosi niinku, silleen, niinku, ihmeellistä. Mutta silleen kyllähän se nytkin, niinku, mitä me Suomessakin, niin mennään, se menee koko ajan alaspäin, ja nyt aletaan pikkuhiljaa avaamaan niinku, koulut ja kaikki niinku, nämä niinku, rajoitukset pikkuhiljaa. Et kyllä se elämä jotenkin pitää jatkua. Ja jos vaikka mietitäänkin, että niinku, sanotaan sillä tavalla, että niinku, tämä tulee jatkumaan sanotaan 1-2 vuotta, niin sitten sillä tavalla niillä rajoituksilla niin kuin mennään, että niin kuin jos me mennään niin tarawih-rukouksiin, niin meidän pitää olla varovaisempia vaan, mutta elämän pitää jatkua, ja mä uskon, että kyllä siitä niin kuin jotenkin, mun mielestä me ollaan saatu tämä niin kuin korona opettaa meille niin kuin olemaan se hyvä varovaisuus, se niin kuin, mitä me aina vähän niin kuin ehkä unohdetaan, esimerkiksi niin kuin käsien pesu, kaikki nämä asiat, mitä me ollaan unohdettu, niin se on niin kuin
sitä opittu. Ja sitten tuohon vielä koronan lisäksi, niin mitä mä oon huomannut, on, että jotkut ihmiset, niin tämä niinku, tiedätkö, niinku kaikki niinku fitna, kaikki koettelemukset saa niinku meistä esiin meidän niinku sisimmät. Se saa esiin, niinku, onko se hyvä, paha tai minkälainen me ollaan, se saa se meistä esiin. Paineen alla meidän paine, niin kuin, oma itsemme tulee esiin niin sanotusti. Just sillä, se on niin kuin, just sillä, kun kultaa, niin tiedätkö, kun tehdään kultahalko, niin paineen alla niin tulee, onko se, niin kuin, onko se väärä, onko se todella puhdasta, vai mikä, onko siinä paljon roskea silleen. Niin mitä mä huomaan, niin korona, niin just sillä tavalla, niin kuin jotkut, niin meillä on tullut semmoinen niin kuin, vähän niin kuin puolustusmekanismi, että me ollaan niin kuin, todella pelokkaita sitä suhteen. Että silleen, niin kuin, välillä mä, niin kuin, mitä mä huomaan, niin että niinku ehkä se vähän niinku liian yliliioittelu, sit se niinku vähän niinku sä itse suljet itse niinku kaappiin, että niinku et eihän niinku okei, miten pitkälle sä pystyt sulkemaan sitten itse siihen kaappiin, että jos sanotaan, että okei, kuukauden sä pystyt, niin mut okei, mitä sen jälkeen, että jotain niinku pitää olla niinku mikä koronan jälkeen tulee tai miten sä elät sen kanssa, se on nyt osa elämäämme. Niin ja sit siinä on myös sekin, että jotkut ihmiset silleen, että jos näkee, että joku menee niin kuin ulos vaikka kävelylle tai jotain, niin heti niin kuin paheksuu sitä. Tai ehkä ei Suomessa niin paljon, mutta mä oon kuunnellut niin kuin podcasteja muualta maailmasta ja sanottu silleen, niin kuin, että ihmiset vähän niin kuin kyttää toisiin tai semmoinen tietynlainen negatiivisuus. Että miksi sä menet ulos, että sä tiedät, että on niin kuin korona-aika ja ketään ei saa mennä ulos. Jos joku kuolee, se on sun vika. Tai siis, tiedätkö mä meinaan, että löytyy ihmisiä, jotka vähän ylireagoi asioihin. Ja sitten toisaalta, että jos näille henkilöille, jos niin kuin minä maallikkona, ei lääkärinä, jos mä sanoin silleen, että hei, ota vaan iisisti, että pese ja yritä pysyä niin kuin kaukana, mutta silti me voidaan tehdä, niin kuin, meidän pitää kuitenkin muistaa, että me ollaan ihmisiä ja meidän pitää niin kuin erää sitä normielämää jossain vaiheessa ja ehkä niin kuin pikkuhiljaa sopettautuu siihen. Mutta sitten niin kun mä sanon tämän, niin sitten mulle tulee sanoa heti silleen, että vitsi, sä otat tota asiaa niin kuin tarpeeksi vakavana ja niin edelleen. Nyt tämä on niin kuin tosi hauskaa silleen, että lääkäri sanoo tämän, niin sitten ehkä ihmiset osaa niin kuin ottaa terveysvinkkejä eri tavalla kuin multa kuin sulta. Niin tämä on hienoa kuulla, että mitä mieltä sä oot ollut ylipäätänsä. Miten me aiotaan, tai haluatko kommentoida tuohon jotenkin vielä? No siis varovaisia pitää olla tietenkin, se on hyvä kuulua. Ja just nämä niin kuin perusasiat, mitä niin kuin on monen otteeseen, varmasti kaikki nyt tietää, miten niin kuin on monen otteeseen puhuttu, sitä niin kuin käsienpesusta huolehtia just sille, että niin kuin se, missä on paljon niin kuin ihmisiä, liian paljon, turhan ei mene johonkin, jonnekin, missä ei, niin kuin, mä menen vaan niin kuin pelaamaan ulos jotain niin kuin jengin kanssa tai vaan niin kuin, tiedätkö, hengaamaan tuommoisia, niin niitä tietenkin varoa. Mutta se, mitä sä tarvitset, esimerkiksi jos koulut avataan ja sitten niin kuin vaikka tiedustelu, sulla on liian pelko tai jotain, niin tiedustele, hei, miten te koulussa haluatte tehdä, miten, niin kuin, miten huolehtii lapsista, niin että kun siinä on niin kuin, tiedätkö, se, että niin kuin, mitä yleensä niin kuin, on niin kuin, Suomessa, jos otetaan niin kuin, esimerkiksi, niin nehän ottaa just niin kuin, mitään niin kuin, terveysammattilaisen suositukset, että siinä on niin kuin, paljon niin kuin, lastenlääkärit, mä just luin eilen tästä niin kuin, lastenlääkärit eri niin kuin, yliopistoista, sitten siinä on ne katsoo, mitä niin kuin maailmassa tapahtuu, että just niin kuin varsinkin naapurimaissa, niin kuin Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa, kaikki nämä, niin ne katsoo, miten siellä, kun siellä on avattu koulut, tai ne on ollutkin auki. Ruotsissahan ne oli auki koko ajan. Tuossa Ruotsissa on vähän kritisismiä tuosta asiasta. Haluatko vähän kertoa, että mikä tuon Ruotsin strategia on ollut? Joo. Sä oot varmaan perillä enemmän kuin minä tästä aiheesta. Joo, mä oon kuullut siitä Ruotsin vähän, kyllä mä jotenkin oon lukenut siitä, niin Ruotsissahan silleen niin kuin Ruotsissa on yritetty niin kuin pitää mahdollisimman silleen, normaalina, normaalina kaikki, ja niillä on niin kuin tietyt rajoitukset, että silleen, siellä on enemmän ollut kuolemia, mutta siis ne, jotka on kuolleetkin sielläkin, kuten yleisestikin niin kuin ympäri maailmaa, on ollut just ne, niin kuin, ne jotka on riskiryhmässä niin sanotusti. Silleen, niin Ruotsi on kritisoitu siitä, ja sitten siinä aina oli, että niin kuin, jotkut sanoivat, että ne yrittäisivät silleen, niin kuin lauma-immuniteettia, mutta silleen, ei ne niin kuin silleen, että Ruotsissa ei ole kaikki vaan ihan auki, että niin kuin saa tehdä ihan mitä tahansa. Ei se ollut ihan semmoista, se ei ole sitä lauma-immuniteettimentaalia, että kaikki on ihan normaalia ja kuolee. Ei se, vaan niillä on rajoitukset silleen, mutta ne haluaa sille jotenkin nopeammin päästä siitä, että tulee. Niin,
Kyllä Ruotsissa on tullut kritiikkiä. Englannihan oli silloin alussakin myös oli semmoinen sama juttu, että niillä oli auki. Nyt mä en tiedä, miten se Englannissa menee se tilanne. Joo, niin siinä oli Boris Johnson, hän sai Joo, Boris, joo. korona. Kyllä. Eli siinä oli niinku kaksi teoriaa tässä, mitä niinku tehtiin. Ja molemmat itse asiassa kokeiltiin, oliko se tuossa siellä, Kiinassa kokeiltiin. Eli toinen on vähän niinku avataan vähän kaikki silleen niinku tietty rajoituksi. Ja toinen, mikä niinku esimerkiksi Suomessa ja muissa, Espanjassa ja Italiassa, niin kaikki suljetaan. Tämä on niinku, tämä versus tämä, niin nämä oli niinku, ja nyt mitä niinku yleensä niinku täällä tehdään, niin kaikki oli suljettu, nyt pikkuhiljaa niinku asteittain niinku aletaan avaamaan. Mutta miten se on koronan kanssa, että onko se silleen, että jos joku on altistunut koronaan, niin saaks tämä henkilö niinku immuniteetin siitä, tai niin, että toimiiko sen vastustuskyky niinku paremmin? Joo. Se on... Tämä on vähän vaikea sanoa, koska se on niinku alle, nyt se on joku 4-5 kuukautta. Että niin yleensä niinku tämmöisiä niinku pitää niinku silleen, jos haluaa saada hyviä, niinku, hyviä tutkimuksia, niin vähintään vuosi. Eli pitää seurata joku esimerkiksi, joka on saanut, tai niinku semmoinen, ei ehkä pelkästään ehkä yksikään riitä. Pitää olla semmoinen, tiedätkö, niinku 10-20 semmoista niinku koekani niin sanotusti, ja seurata heitä. Sitten sillä tavalla saa, kun niin nyt voi niinku tietenkin antaa jotain tiedätkö, yhdellä henkilöllä, niin se on todella vaikea antaa semmoisia, niinku, maailmanlaajuisia, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, että hei, henkilö tuloksia. on saanut, niin, henkilö on saanut, ja kuka, okei, monta sulla on yksi, sitten kaikki vaan nauraisi sulle, tiedätkö, että yksi, tämän, sun pitää olla vähän niin kuin kättä pitempi, että yksi ei riitä, että se voi olla monesta eri asiasta niin johtuen. Ja, niin kuin, eli kun tekee sen tieteellisen näytön, niin se pitää pystyä kopioimaan. Ja todentamaan muissa se sama toiminta. Niin, no, näin mä oon ymmärtänyt, että suuri osa niin kuin, diseases, eli noista sairauksista, niin niihin kasvaa tietynlainen vastustuskyky, kyllä, kunhan kyllä. se ei tule liian voimakkaasti, niin sanotusti, joo. Mutta kaikki sairaudet ei ole tällaisia. Kyllä, se on, eri sairaudet niin kuin, ei voi pistää silleen, niin kuin mun mielestä silleen, kaikki sama lokero. Kaikki ei voi, mutta sille nyrkkisääntö on sillä tavalla, että virukset, siis just sillä tavalla, että niin kuin, mitä ollaan niin kuin nähty, niin niihin saa se immuniteet. Mutta esimerkiksi influenssa, sehän tulee joka vuosi, ja joka vuosi voi saada se henkilö. Ja se riippuu siitä, että se on siitä, että myöskin se niin kuin vähän muuttuu aina. Et ei ole semmoista, tiedätkö, niin kuin, ei just semmoista kokonaan niin kuin, kaikkea kattava niin kuin, tämä, mikä tämä rokote. Silleen, vaan joku, joka on ottanut viime vuonna tai ottanut nytten, niin on esimerkiksi tullut. Joku on ottanut sen sen rokotteen, mutta silti niin 3 kuukauden päästä hän sai niin kuin, influenssa ja hän joutui sen takia sairaalaan. Eli niin. Vitsi, tämä pistää niin kuin, miettimään, että kuinka miten se fragile? Mikä on fragile heikko, kuinka heikkoja me ollaan? Niin, ja sit me kävellään ulkona ihan niin kuin mitään ei tule tapahtuu exactly. meille, ja et me ei ikinä kuolla, tai siis me tietyllä tavalla niin kuin kohdellaan ihmisiä silleen, ei kaikki välttämättä, mutta siis me ollaan tosi ylpeitä ja ylimielisiä joskus, että mitään ei tapahdu meille, mutta sit kuitenkin me ollaan näin heikkoja. Se on totta. Ja tähän väliin tuli mieleen, että kun me ollaan näin heikkoja, niin tiedätkö, niin kuin, että tämä on niin kuin sillä tavalla, että mikä on niin kuin se realistinen ja mikä on se just sille, että kun me ollaan heikkoja, miten me tasapainotetaan, niin mun mielestä tämä on just siinä, missä tulee just niin kuin se usko tulee tässä. Että meillä pitää olla, kun meillä on se usko, että Allahhan täällä on luonut meitä, hän tietää, mikä meillä on parhaaksi, niin meidän pitäisi aina olla se, niin kuin se sila, meillä pitää olla se yhteys aina Allahhan, meidän luoja. Että kun me herätään, me tehdään dua, että me sanotaan, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama matna, että Allahille kuuluu niin kuin kaikki kunnia, joka niin kuin elävöitti meitä kuolemia. Meidän pitää aina muistaa, että tämä on, niin kuin, aina kun me herätään, se on niin kuin me ollaan herätty niin kuin kuolemasta. Kun me niin kuin, meidän pitää tehdä se rukouspesu. Kun me mennään ulos tehdä se niin kuin zikr muista Allahista, kun me mennään niin kuin ajovälineeseen autoon tai jotain, niin tehdä se dua. Muista aina se, niin kuin se yhteys Allahista, että hän on se, joka niin kuin pystyy niin kuin vahtimaan. Hallitsee. Hän on se, joka hallitsee. Ja olemalla meillä yhteys häneen, niin me saadaan, niin kuin se vahvistaa meitä ja sitä kautta me saadaan niin kuin suojelusta meille sekä meidän niin kuin niille, jotka niin kuin me pelätään. Me muistutetaan meidän lapsia, me opetetaan heille, eikä pelkästään vaan se opetus, vaan että hei, tiedätkö minkä vuoksi, että niin kuin alitajunnaisesti niin kuin ne nyt tietäisi myöhemmin ne muistaa inshallah. Se on tosi tärkeää. Joo, ja sitten se on tietyllä tavalla myös tosi rauhoittavaa, että voi
miettii silleen, että hei, joku hallitsee tätä universumia. Kyllä. Joku voima pitää tätä universumia kasassa, ja asioita tapahtuu niin hullulla todennäköisyydellä, että mä en edes pysty laskemaan niitä. Just ja mun näin. Ei tarvii, mä vaan niin kuin, että hei, joku katsoo mun perään. Se, että, niin kuin, että vaikka joku ei uskoisi, mutta silti uskoo, että joku katsoo mun perään. Joku, joka rakastaa mua, katsoo mun perään vähän niin kuin as a guardian tai silleen niin kuin holhojana. Niin se itsessään on niin kuin tosi comforting tai semmoinen, että se rauhoittava. Se on tosi ajatus, että ei tarvi miettiä koko ajan ja laskelmoida kaikki asioita, että joku on tehnyt sen mun puolesta. Ja... Kyllä, kyllä. Tähän yksi on, Arab on just se niin kuin, yksi niin kuin, Allahin niin kuin, tunnetumista nimistä, niin kuin Arab, hän on herra. Niin Rabb tulee siitä just, niin kuin, hän on se niin kuin, mudebbir, hän niin kuin, tekee niin kuin, yön ja päivän. Kaikki nämä, mitä tulee olemaan, niin kuin, hän on se, joka saa sen aikaiseksi. Ja se yksi niin kuin, tulkinnosta on, että niin kuin, hän on se niin kuin, holhoa ja just silleen, niin kuin, hän kasvattaa. Niin kuin, hän oli nuori, hän oli, niin kuin, hän tiesi jo, kun sä olet, niin kuin, esimerkiksi mikä on hyvä, että niin kuin, kun sä olet jo sikiö niin kuin, äidin tota, vatsassa, niin kukaan niin kuin, antoi sulle sen niin kuin, kaikki, mitä sä tarvit siellä. Kuka ihminen pystyy tekemään sitä, niin kuin, se on itsensä ihme ja miten niin kuin kaikki, niin hän on se niin kuin rabbi, joka kasvattaa. Mm. Se on tosi... Nyt kun mentiin tähän puheeseen, niin mä itse opiskelin biologiaa ja kemiaa. Ja mun mielestä biologia ja kemian menee tosi hyvin niin kuin yhdessä, koska biologia kertoo niin kuin sen ilmiön ja sitten kemia selittää sen vielä niin kuin mikrotasolla, että hei, tätä tapahtuu, nämä aineet reagoi toistensa kanssa näin. Niin tota, siinä vasta huomasi, kun niin kuin opiskeli DNAsta ja sitten DNA-mutaatioista ja miten silti vaikka näitä virheitä tapahtuu, että meillä on kuitenkin mekanismi, joka korjaa näitä virheitä ja tällaisia asioita. Sitten mä niin kuin ajattelin vaan silleen, että okei, me tehdään, ihmiset me ollaan luotu teknologiaa niin sanotusti, niin kuin tämä tietokone ja kaikki nettiyhteydet ja tällaiset asiat. Mutta sitten se on kuitenkin... aika yksinkertainen, jos opiskelee niin kuin tietotekniikkaa, niin se on loppujen lopuksi tosi yksinkertainen logiikka, mikä siinä toimii. Et siinä on ehkä isoja asioita, mutta sitten miten niin kuin ihmiskeho toimii ja tämä tekniikka on biotekniikkaa periaatteessa. niin kuin mekin toimitaan, sä tiedät, virran avulla. Joo. Mutta se virta on erilainen, se virta tulee eri tavalla ja me reagoidaan niin kuin aineisiin eri tavalla. Niin sit vaan huomaa, että silleen, wow, ihminen on tosi monimutkikas kone niin sanotusti. Mm-hmm. Ja sitten se on vaan, no, siis totta kai mä oon tosi biased to my opinion, tai siis mä... Tai me ollaan kaikki, niin kuin, mikä on biased suomeksi? Biased, niin kuin, että sä et ole objektiivinen. Niin, vasta. Mä oon subjektiivinen mun kokemukseen, koska mä uskon niin kuin Jumalaan. Niin, tota, niin mulle se oli vaan tosi niin kuin mahdoton niin kuin ajatella, että randomisti tapahtuu ja syntyy joo. Tämmöinen niin kuin ihminen, joka pystyy kommunikoimaan ja luomaan tosi isoja asioita, niin kuin teknologiaa ja taloja ja infrastruktuureita, lakia ja tällaisia asioita. Niin toi vaan, niin kuin mä aina ihmettelin, tota, että miten joku voi ajatella, että on vaan randomi. Mutta se on asiasta toiseen. Ja sulla on varmaan ihan samanlainen, kun sä oot niin kuin lääkäri ja sä huomaat, että tiedät enemmän noista asioista, niin... Niin, kyllä. Siis se on ihan sama, mitä sä mainitsit, että siinä oli esimerkiksi tämä, siis loppujen lopuksihan, niin kuin, jos sä keskustelet jonkun kanssa, ja sitten me, että niin kuin syvällisemmin keskustelette, niin loppujen lopuksi se päätyy niin kuin joko, että niin kuin hän uskoo Jumalaan, tai sitten hän sanoo siihen, että joo, on mahdollista olla silleen, että on jotain niin kuin suurempi voima, tai jotain, tai kosminen, tai whatever, joku siinä on. Se menee siihen loppujen lopuksi, että niinku se on siis Firaun, joka oli niinku pahin niinku epäuskovista, niin Allah kun mainitsi, hän sanoi, että, niinku, hän sanoi niinku, että ei ole ketään muu kuin minä, mutta hän uskoi sen, että mitä Mooses toi, niin hän uskoi sen sydämessään. Niin se on niinku, että mitä sitten kaikki muutti, jos sä keskustelet jonkun niinku, semmoisen niinku ateistin kanssa tai sille, niin, ja sä oot nähnyt niitä esimerkiksi niitä, kun niillä on niinku, niitä debateja tuommoisia. Niin loppujen lopuksi menee, että kyllä siellä joku voi olla, mutta mä en voi todistaa sitä. Niin jotain tietysti se tulee, että meillä on siinä meidän DNAssa on, että niin kuin me tiedetään, että on olemassa jotain niin kuin suurempi. Sanotaan sitten, että se Allah, että Jumala, että jotain siellä on kuitenkin. Se on niin, kuin niin syvällä, että sitä, se henkilö pystyy yrittää saada se pois itsestään, mutta se on silti siellä, se niin kuin jotenkin tulee. Mä itse henkohta, niin kuin tuossa tuli debattiin, tuli vaan sellainen...
ajatus, että mä itse niinku sille debatissa on tosi tärkeä, tää on niinku asiasta toiseen. Debatissa on mun mielestä tosi tärkeää, että tulee oma oikealla niinku mielen tilalla, oikealla asenteella. Kyllä, jos kyllä. Tavoite on niinku voittaa toinen henkilö argumenteissa, niin sit siitä ei tule mitään. Mutta jos tavoite on silleen, että hei, mä haluan oikeasti oppia ja mä haluan tuoda myös mun näkökulman siihen. Tai silleen, että oppimus, jos sen ajattelee, että tämä on niinku oppimistilaisuus ja kaikki on vilpittömiä, niin silloin mun mielestä debatit on hyviä. Mutta sit jos sä menet sellainen juupas eipäs, niin sit se on vaan silleen, että siitä ei saa mitään irti. Tuosta tuli vaan mieleen. Sen takia mä itse henkkoon, mä en tykkää hirveästi debateista. Mutta mä tykkään enemmän sellaisista, että istutaan, keskustellaan asioita, ollaan eri mieltä, keskustellaan silleen niinku järkevästi ja yritetään oikeasti niinku hyötyy puolin ja toisin siitä, että se ei tarvitse olla aina niin kuin yksipuolista tai niin edelleen, mutta toi on vaan niin kuin asiasta toiseen. Mut nyt mä mietin, että nyt mulla on hyvä mahdollisuus kysyä lääkäriltä, mitä pitäisi syödä Ramadanin aikana. Okei, no... Ostoslista, mä kirjoitan ostoslistan tähän ylös. Mä antais vaan semmoisen niin kuin suunta-antavaa. Mä en ole mikään ite ruoka-ekspertti, mutta siis perusasiathan on, että huolehtii nesteytyksestä. Se on tosi tärkeä. Jos mä pääsen, onko se nyt 18 vai 19 tuntia nyt? About siinä jotain. About siinä, niin mä en ole itse laskenut. Mä pitin laskea monta tuntia, mutta mä aina unohdan. Niin, se ei auta. Se, että me lasketaan niitä tunteja, se ei vähennä niitä tunteja. niin parempi olla vaan tietämättä. Se on totta. Siis, niin, siis mä vaan katson, okei, Maghrib on tohon aikaan. Okei, kiitoksia tiedosta. Niin, nesteytyssä me ollaan niin pitkään niin kuin paastotaan, niin, ja keho koostuu niin kuin 60%, 65% jopa, niin, ja lapsilla jopa 80%, niin kuin, kun on tosi pieni, niin me ollaan niin kuin, iso osa meistä on niin kuin, nestettä, ja me tarvitaan nestettä, ja vesi niin puhdistaa sitä meidän kehoa, joten kun on paastumisen jälkeen, niin esimerkiksi semmoinen hyvä, voi pistää vähän ehkä jopa suolakin siihen, siinä oli yksi mun kaveri tekee sille pistää merisuolaa tai joku semmoista tiettyä... Himalajan suolaa, mä oon kuullut, että se on aika hyvä, terveellinen. Joo, mikä se oli se suola? Himalajan suola. Just noin Himalajan. Semmoinen pinkkivärinen. Just niin, pinkkivärinen se. Sitten siinä on jotain myöskin niin kuin mineraaleja. Mineraaleja, eli suolahan se tekee sillä tavalla, että se pitää sen nesteen sisällä. Ja se on hyvä sitten myöhemmin, kun sä niin kuin aloitat uudestaan paastoamisen, niin sitten se pikkuhiljaa neste alkaa haehtumaan, tai se tulee käytetyksi, että se ei lähde pois. Niin sinänsä se on tosi hyvä, ja nesteytys, niin se on hyvä aina aloittaa sillä, kun aloittaa tietenkin iftaarin tekee rikkoa paaston, niin muistaa näitä taateleita. Se on tosi hyvä. Niin taateleissa se on sillä tavalla, että siinä on tosi hyviä niin sokereita, ja sokeri on semmoinen niin ensisijainen, mitä niin kuin helposti käytettävissä oleva. Eli niin aivot saa heti käyttöön, punasolut saa heti käyttöön. Niin se on semmoinen, mikä menee nopeasti, saat sen energian siitä. Ja välttää just näitä semmoisia niin jotain tämmöisiä niin paistettuja ruokaa, semmoisia, mitkä niin kuin vatsaa niin kuin ottaa niin kuin joko paastun 18 tuntia sanotaan, ja yhtäkkiä ottaa jotain semmoisia paistettuja ruokia, niin, ja keho ei ole siihen tottunut, pitkä aika ollut paastossa, ja sitten yhtäkkiä syö semmoista todella niin kuin paistettua ruokaa tai semmoista vahvaa ruokaa, niin kyllä se niin kuin, tai liian niin kuin tulistakin, niin kyllähän helposti tulee semmoista mahahaavoja, vatsa, pahoinvointia, oksennusta, ylisyöntiä, niitä kannattaa välttää. Ja keittoilla kannattaa aloittaa. Tuo on niin kuin tosi hauskaa, tai silleen ironista, että niin kuin, mä en tiedä muista keittiöistä, no somalilaiselta ei ole ainakin sambus, se on paistettu, ja se on tosi maukasta ja hyvää. Mutta meidän niin kuin bangladesilaisessa keittiössä, niin Ramadan ruuat tai ne alkuruuat, kaikki on semmoisia uppopaistettuja, jotain vihanneksia, tehdään niin kuin sellaisia dippimäisiä, semmoinen tietynlainen kuorute ja johonkin munakoisoon, ja sitten se niinku, mun suu alkaa jo, tiedätkö, tulee vetiseksi. Niin, nyt tulee nälkä, kun sä... Joo, sit sä uppopaistat niitä. Sä uppopaistat kaiken. Niinku, toi on tosi paha, mitä me tehdään siellä. Se on tosi paha, mitä me tehdään, että me tehdään ihan niinku päin vastaan sitä. Mutta mä haluan kysyä tuosta niinku suolasta. Kun mä oon kasvanut, niin jotenkin valitettiin aina, että ei saa olla liikaa suolaa, että suola on huono niin kuin sydämelle ja
niin edelleen, että kuinka paljon siitä on totta tai miten mä voin käyttää. Aatad mulla ei kertaa kun kuin ihraba ban ihbab hatu harki diba mena. Ei mitään. Sorry. Niin, ei mitään. Niin se kysymys oli vaan sille, että suolasta on sanottu, että liika suola on huono tai suola on huono. Näin mulle on niin kuin kasvatettu pienestä lähtien. Niin mistä mä tiedän, että mä saan tarpeeksi suolaa? Niin no siis suolahan just tää on, että niinku, kun, siis se mitä nyt sanotaan sydän sairauksissa välttää suola, just tää nyt, että se pistää, niinku, pitää liikaa niinku, nestettä niinku, sisällä. Se, niinku, sit paine, se verenpaine niinku, siitä niinku, nousee sille. Mutta just tällaisissa tapauksissa, joka on niinku, perusterve henkilö ja sille, niinku, pieni suola, ja sitten just tää niinku, tiettynä aikoina, vaan niinku, kuukauden, ja varsinkin nyt, kun on pitempi niinku, paaston aika, niin ei siitä mitään haittaa ole. Ja tässä tulikin itse asiassa, niinku, jos joku on niinku, sairas, niin sehän on ihan eri, niinku, kokonaan eri asia, niin pystyykö sinä paastoamaan, ja sitähän se on ihan kokonaan oma keskustelu. Mutta silleen, että puhutaan nyt paaston ulkopuolisena aikana, niin olisiko silloinkin hyvä, niin kuin, tai millainen suhde silloin pitäisi olla niin kuin suolan kanssa? Joo. Tuleeko sitä tarpeeksi niin kuin ihan normiruokavaliossa vai pitäisikö niin kuin aamulla esimerkiksi juoda vähän sen suolavettä tai jotain tällaista, niin kuin, mitä mieltä sä oot? Ei, mun mielestä tulee ihan tarpeeksi. Meillä on tosi niin kuin, meillä on tosi suolainen ruoka, meillä on tosi mikä sitä oli, makea ruokaa. Me pistetään niin kuin, nyt pistetään jopa ketchupia, kaikki pistetään niin kuin sokeria. Niistä ei tarvitse huolehtia. Jos niin kuin, tietenkin on niin kuin, riippuen minkälainen ruokavalio. Se on niin kuin, pelkästään esimerkiksi niin kuin, vegetable. Vihannes, niin sitten niin voi pistää jotain pientä suolaa sille. Mutta jos syö tarpeeksi esimerkiksi lihaa tai kalaa, tai niin siinä on jo tarpeeksi, tai se on jo suolattu, kala suolataan, niin ei siinä yleensä ei tule mitään tuommoista niin kuin tarvetta, mitään muuta sille. Jos tuntee sillä tavalla välillä, jos haluaa pistää pientä suolaa niin kuin aamulla, jos juo vettä, niin ei siinäkään mitään niin kuin haittaa on, kunhan muistaa tarpeeksi syödä vettä, että saa sen balanssin hyvin. Just sillä tavalla, että se on niin kuin, en mä usko, että siinä mitään haittaa on silleen. Ja tietty riippuu niin kuin just tämä, että niin kuin, se on aina silleen, niin kuin, se on näkökulmasta, mistä me katsotaan, että onko hän perusterve se henkilö, onko siis, nämä kaikki vaikuttaa. Okei, okay. Nyt mä haluan kysyä sulta sellaista, mitä mä oon miettinyt, että miten me juhlitaan Iidi? Ootsä miettinyt tätä asiaa? Iidistä nyt, niin nythän ne rajoitukset niin ei salli niitä, että me ei pystytä mitään isoja tehdä, mutta siis miten mä halusin viettää tai mitä mä mietin, pitää keskustella vielä vaimon kanssa, niin varmaan jotain semmoista pientä ehkä just niin kuin sisaruksien kanssa tai äidin luona käyminen, jotain semmoista pientä vaan, että niin kuin muodollisuus, mutta nythän ei pysty mitenkään viemään mihinkään niin kuin huvipuistoa tai tuommoiseen, niin kaikki tuommoisen, mutta siis yrittää pitää sen niin kuin jotenkin. Jotenkin iitinä, vaikka on rajoituksia. Että siinä on rajoituksia, niin silleen, että varsinkin että niin kuin lapset siitä, niin kuin he kokevat, että on jotain juhlinta, jotain tehdään, niin kuin, se on heille tosi tärkeää, että antaa lahjoja, ja että niin kuin ne näkee, että hei, tämä on niin kuin erityinen päivä, tämä on niin kuin meidän juhla, että niin näkee, niin ne saa sen siitä jotain, tiedätkö, niin kuin muistoja. Miten sä luulet, että rukaillaanko me Eid-rukoukset jokainen nyt kotona vaan, tai että miten tämä toteutetaan? No mä en usko, että siis Eid-rukoukset toteutuu. Massassa ei toteudu, mutta siis kaikki varmaan rukoilee kotona. No joo, mutta siis mitä siitä, niin mä en tiedä, niin jos jotkut, se on sama kuin se perjantain rukous, että jos joku haluaa rukoilla niin kuin 10 henkilön kanssa, niin se on fine, mutta silleen, niin. Ettei, kunhan ei vaan sitten tule, että niinku tässä rukoillaan, ei tässä talossa rukoillaan, ja sitten sinne tuleekin 50 tai 60. Niin, totta. Niin. Mutta joo, tietenkin, jos joku varmaan haluaa rukoilla sille perheen kanssa tai sille, niin tai jotain 10 henkilöä, tai tuommoisia ne rajoituksen mukaisesti, niin se on, go for it. Viimeinen, ehkä tämä jää niinku viimeisimpiin kysymyksiin, on mitkä on sun Ramadan tavoitteet? Haluatko vähän avaa meille? Ei tietenkään tarvitse sanoa kaikki asiat, jos et halua. Mutta vähän liioittele, niin sitten ihmiset yrittää paremmin, tiedätkö? Sä mashallah, veli Yusuf tekee näin paljon, tiedätkö? Mun pitäisi tehdä, mutta kuitenkin. Mitkä on sun tavoitteet, jos sä haluat jakaa meille jotain?
Mulla on semmoisia, mä aina yritän tehdä alhamdulillah, niin kuin ennen kuin Ramadan alkaa, niin jotain tavoitteita. Alhamdulillah, mä uskon, että tämä vuosi niin onnistui hyvin, just kun mä aloitin kunnolla valmistautumaan. Niin mulla on sillä tavalla, että niin kuin, mä yritän aina vähintään yksi juz lukea Korania päivittäin. Eli juz on niille, jotka ei tiedä, 1/30 Koran, jos Koranin jakaa 30 osaa, niin 1/30. Anyway, se on about 20 sivua, eikö se ole? 20 sivua, joo. 20 sivua, niin sitä mä yritän lukea. Alhamdulillah se on toteutunut aika hyvin. Ja sitten tietenkin paastoaminen, tarawih-rukoukset mä yritän tehdä kotona. Sitten mulla oli semmoinen projekti, mitä mä oon alhamdulillah aloittanut. Se oli tosi vaikea mun aloittaa oikeasti. Siinä alussa se oli tosi vaikea, mutta nyt se on sujunut tosi hyvin. Niin se on semmoinen, että mä teen juz amman. Mä oon tehnyt aikaisemmin pari kertaa niin kuin tafsir siitä, eli tulkin, niin kuin Koranin tulkinta siitä. Niin nyt mä teen silleen, että niin kuin juz amman, eli viimeinen osio siitä 30 kappaleesta, niin se viimeinen osio, jossa on pienet suurat, mekkalaiset suurat, niin siitä mä oon tehnyt niin kuin päivittäin silleen, niin kuin yksi suura, puoli suura, se on vähän pitempi, ja kaksi suuraa yhteen pistetty. Silleen, niin kuin mä haluan, niin kuin mun tavoite on saada se koko Kora, se koko juz amma, niin en tulkita se suomen kielellä. 5-20, jopa 30 minuuttia sessioissa. Kirjoitatko sä vai ylös noita vai teet sä jotain videoita? Miten? Joo, mä teen videot. Siis mulla on semmoinen ryhmä siinä Facebookissa, mikä se nimi oli? Tafsir suomeksi. Se on semmoinen nimi. Niin sinne mä pistän myöskin, mä jaan vähän muillekin paikkoihin, mutta sinne mä pistän ne videot, että mä nauhoitan ne ja sitten mä pistän siihen. Ja silleen niin aika lailla niin kuin ulkoa, että mä luen vähän itse ja mulla on ne suomen kielen käännös ja sitten vähän niin kuin pientä semmoista vaan niin kuin tulkintaa, että ei mitään syvällisemmää. Mä haluan semmoisen, että niin kuin saa semmoisen käytännönläheisen. Että henkilö, joku saa, tietysti, niin kuin, nyt kun kaikki on erillään, ei pystytä niin kuin näkemään, niin saa jonkunlaista, tietysti, niin kuin vähän niin kuin evästä siihen. Että ymmärtää, kun tämä on niin Koranin kuukausi, niin ymmärtää ymmärrystä siihen. Niin, että saa siitä vähän niin kuin silleen, niin alhamdulillah se on sunut tosi hyvin ja hyvin palautteita siitä on tullut. Ja inshallah, 2 päivää vaan mä en ole pystynyt tekemään töiden vuoksi, mutta muuten on se hyvin. Niin, ehkä sun pitää aloittaa tuota YouTube-kanava tuosta, niin siitä voisi tulla hyvä juttu. Ja kuinka pitkälle, siis teettekö te jossain tietyssä aikataulussa ne vai... Onko teillä joku tietty aikataulu, että okei, mennään tällä nopeudella, vai onko se vähän niin kuin silleen, että miten ehtii? Ja... Joo, siis miten ehtii, että mä suunnittelen valmiiksi, että, niin kuin, silleen, että mulla on vaan se tarkoitus, että niin kuin mä saan niin kuin sen kuukaudessa sen, kaikki sen jysin läpi, joten mä jaan sille tavalla, että mä katson vähän niin kuin miten jää, monta päivää on vielä jäljellä niin kuin Ramadan, ja tämä on niin kuin alhamdulillah ensimmäinen kokeilu, niin katsotaan ensi vuonna, niin pitää vähän suunnitella hyvissä ajoin, niin joku uusi projekti, inshallah. Inshallah, toi kuulostaa tosi hyvältä. Me tarvitaan enemmän suomenkielistä niin kuin islamilaista palvelua meidän suomalaisille muslimeille. Joo. Joo. No, onko tässä lopussa vielä jotain, mitä sä haluat tuoda esille? Mä halusin kysyä vielä, että onko sulla kuppaat sä vielä Ramadania aikana? Otatko kuppauspotilaita vastaan? Ramadan aikana mä oon ottanut, itse asiassa mä tein nyt yhdelle, mutta hänellä oli semmoinen migreenitapainen päänsärky, että hän ei pystynyt paastoamaan. Niin Ramadan aikana on ollut silleen, niin kuin aina aika hiljaista, että ei ole paljon tullut silleen just paaston takia. Ja mä yleensä suosittelen, että niin kuin, hei, jos te haluatte, että Ramadanin aikana kupataan, niin tehdään paaston jälkeen. Niin kuin mä oon ollut sinne joustava, että kyllä mä pystyn menemään sinne Ramadaniin, niin kuin, jos joku todella haluaa tehdä. Että todella vähän niin joku on tehnyt, kun on paastunut. Ja mä en ole itse suositellut, koska se voi tulla silleen, niin kuin se kehon muutokset, niin sitten henkilö voi sen takia rikkoa paaston, niin se ei ole niin kuin silleen niin kuin soveliasta. Mutta jos joku on tosi todella kipeä, niin ja hän tarvitsee, niin kuin ei pysty muutenkaan paastoamaan, niin sitten mä oon tehnyt heille niin kuin ihan normaalisti. Niin sillä tavalla mä oon aina niin kuin silleen keskustellut sen henkilön kanssa, asiakkaan kanssa, että hei, minkälainen on, pystytkö sä odottamaan Ramadan jälkeen, tai tehdäänkö se, niin kun ollaan niin kuin tehty iftar, niin tehdäänkö sen jälkeen vaikka, tai jotain tuommoista, niin kuin, ja alhamdulillah, mutta kuitenkin niin yleisesti ei ole tullut paljon niin kuin muutenkaan. Ja nyt korona-aikana, niin se on ollut muutenkin aika hiljaista silleen. Mun pitäisi tulla, mutta ehkä se on parempi tulla niin kuin Ramadanin jälkeen, kuin muutenkin. Joo. Niin kropassa ei ole
kroppa ei ole niin sanotusti semmoisessa, mikä sitä kutsutaan lääketieteelliseksi nimeksi, homestaasio. Eikö se ole homestaasio? Niin, tasapainossa. Nyt niin, joo, kyllä. Ei ole siinä nyt se on vähän silleen nälkä, silleen, että niin kuin nälkämoodi, se selviytymismoodi, että koko ajan niin kuin, silleen, niin kyllä, se on parempi silloin. Ja sitten vielä tähän niin vähän lisäksi, vaan, että niin kuin, just ennen kun Ramadan alkoi, niin alhamdulillah tuli just, niin kuin, asiakkaat, tuli just, ne halusivat niin kuin, valmistautua, niin kuin, osa siihen niin kuin, Ramadan valmistautumiseen, niin ne halusivat tehdä niin kuin, kuppausta. Se oli, ja se on hyvä mun mielestä, tosi hieno. 2 viikkoa ennen just tuli, niin kuin pari asiakas tuli ja ne halusi niin kuin, tehdä sen takia. Mun mielestä on tosi hyvä, että niin kuin, sä valmistaudut kehollisesti, hengellisesti, psyykkisesti, että sä haluut, niin kuin, nyt on tulossa semmoinen kunniakas vieras, että mä haluan olla mun niin kuin, parhaimmillaan. Tietsä, niin kuin, että... Kato, mä osasin tuon homestaasion jutun, jossa tarvitte työntekijöitä, tiedätkö, täysin lääkäreitä, niin tässä on sulle yksi hyvä valelääkäri. Joo, haluatko vähän kertoa, mistä löytää sun kuppauksen tai mitä kautta sinne voi päästä tai olla ylipäätänsä yhteydessä? Niin kuin, haluatko droppaa jotain sellaisia kanavia tai väyliä niin sanotusti tuolla digitaalisessa maailmassa, miten sun materiaaleihin pääsee kiinni, joo, jos on kiinnostaa ottaa yhteyttä tänne? Joo, eli helpoitte löytää, niin Facebookin kautta löytää Yusuf Guler pistää. Sitten meillä on, niin kuin, jos haluaa kuppausta tai tietää vähän kuppauksesta, vähän sen historiasta, mulla on siihen oma nettisivussa taisi olla Hijama, katsotaan mikä se nimi oli, Hijama. Joo, hijamahelsinki.com, niin siellä löytyy tämä niin kuin, kuppauksesta kaikki, jos niin kuin, kiinnostaa lukea. Ja, niin sitä kautta myös löytyy niin kuin, yhteystiedot niin kuin, sinne, miten pääsee Hijamaan. Ja joo, jos tulee jotain kysymyksiä, tietenkin jotain niin kuin liittyen niin kuin paastoamiseen ja niin kuin lääketieteeseen, niin voi niin kuin pistää viestiä inshallah, niin me yritän parhaani mukaan niin kuin sitä Facebookin kautta esimerkiksi vastata. Ja... Joo, kiitos tosi paljon veli tästä haastattelusta. Se on tosi niin kuin antoisa aina jutella sun kanssa, että tuntuu siltä, että tulee vähän viisaampana tai tietää vähän se, että mitä pitäisi tehdä. Ja saat ylipäätänsä vahvistusta niin kuin tiettyihin ajatuksiin tai sitten korjaa tiettyjä ajatuksia. Sulla on kuitenkin erilaiset silmälasit tuohon terveyteen kuin esimerkiksi mulla. Et kyllä mä niin kuin yritän kuunnella itse jatkuvasti ja elää terveellisesti, mutta sitten se on kuitenkin aina kiva kuulla, että mitä lääkärit on sit oikeasti mieltä, että YouTubesta saa kaikenlaista tietoa, mutta mistä mä tiedän, että onko ne oikeasti lääkäreitä vai ei. Eihän me sitä oikeasti pystytä selvittämään tai pystytään johonkin tiettyyn pisteeseen, mutta se on iso etuoikeus mulle, että mulla on suoraan yhteys lääkäriin ja voi kysellä siitä. Tosiaan me ollaan tultu vähän niin kuin meidän tähän loppuun ja mä haluan kiittää kaikkia kuuntelijoita, että tästä tulee videoversio about viikon päästä mun oman YouTube-kanavaan, eli Khan Visioniin. Mä pistän videohaastattelun. Tämä audiohaastattelu tulee ekaksi tänne Ramadan radioon. Ja sitten viikko sitten sen jälkeen niin saatte nähdä, kun minä ja Yusuf jutellaan tässä. Ja jos tulee jotain kysyttävää, niin voi... Niin kuin ottakaa yhteyttä Yusufiin, ottakaa yhteyttä muhun, ottakaa yhteyttä Ramadan radioon. Ja ensinnäkin mä haluan toivottaa mun kuuntelijoille, että teillä olisi ei helppo, mutta antoisa Ramadan. Että saatte, että oikeasti niin kuin Ramadanin jälkeen synnytte niin kuin uutena ihmisenä tai uutena versiona itsestänne. Ja mä haluan kiittää myös Yusufia ja mä toivon kaikkea menestystä ja hyvää sun perheellä ja mä toivon, että sä niin kauan kuin sä asut tai elät tässä maapallossa, että sä hymyilet sun loppuajan, että se on niin kuin helppo aika, että sun ei tarvitse, se aika, mitä me käytetään hymyilemiseen ja nauramiseen, ei ole mikä se olikaan, it's not a waste of time. Se ei ole pois millään niin kuin pahalla tavalla, että se vaan lisää positiivisuutta. Just näin. Mutta kiitos sulle. Yes, kiitos kutsusta inshallah. Joo, kiitos sun ajasta. Assalamu alaikum. Aleksala.